No niin, tervetuloa tänne taas öljyhaasteen pariin. Ja tänään me Aben kanssa haastetaan Ovo-tiimin naiset. Ne on tosiaan kaiken voittanut tässä kilpailussa. Tänään ei toivon mukaan voita kyllä. Ketä sitten niin kuuluu? Mä oon Vilja. Mä oon Laura. Jep. Ja tänään pelataan tosiaan biljardia. Ja ei mitään. Lähdetään pelata. Vai. Kyllä, katsotaan kuka osuu. Hiljasta on. Ei osu Mia. Ei kauaa. Oi. Wow. Musta olisi houkutteleva paikana. Voitetaan vaan heti lopuksi. Tänne tulee. Ape. Ei. Mut hyvin jäi tonne Arivalliin. Osu. Pitäis periaatteessa auttaa. Otais niitä kierteet. Kumpas suunta mun piti huiskasta, että se... Vähän ala fleksiä, ja sit sieltä tulee kierteet. Meni sisään, niin tärkeä. Te saatte ilmeisesti jatkoa. Joo. Eiks se oo käsipallo? Joo. Laita vähän tonne päin. Mä melkein vannoin, että valkoinen menee perään. Ei mene. Anna vaan. Ai. Toi on ihan kiinni. Oliko se oma pallo? Oliko oikein? En mä yritä. Moukan tuuri, että tätä ei tosiaan. Ei. No joo. Mustakin meni melkein. Toi tonne. Jätti vaikee. Hyvä jättöpeli. Niin lyhyt. Totahan voi kykäyttää, jos haluaa. Ei. Ei tarvi. Ei tarvi. Ei mitään sääli. Ai kamala. Miten se ei mennyt? Mitä ei? Se oli hyvä sääli. Se jäi sinne helposti. Asu. On harjoiteltu paljon. Joo. Taas mä sit on vihreä. Ei kun mahtuu. Mä ratsastan ton tonne. Toras. No älykäs. Tonne. oli taan vähän. Mites oliks meistä säätöä? Joo, sovitaan, että oli. Ottakaa teidän puolen. Ei. Se oli kyllä aika taito. Mä kyllä yritin tota itseasiassa. Mä yritin tota. Hirveen elähdys. Lopetan tän pelin, nyt päästään himaan tänne. Ja jättöpeli on laadukas. Mä täydän. Oli suutan. Mut hyvä vuoro, hyvä vuoro. Se alkaa olemaan. Ei se taito. Mut kato, osuuks on kolmeen? Aina voi koittaa. Läpi vaan. Mut siinä oli tapahtumia. Niin oli. Missä valkoinen pallo muuten nyrjähtää?
Futiksessa on. Loppuks meidän peli. Oliks se siinä? Ehkä taas missä liikaa. Oliks se siinä sitten? Täällä se on. Joo. No niin. Pelipaketti. Pelipaketti. No niin. Tonne. Okei, tänne yeah. Kasi. Right, so. Seuraajille vähän herkkua siitä. No niin. Aha. Okei. Okay. Mut lähellä. Ja kamera ei ole käynyt. Muistikortti puuttuu. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia, kiitoksia, kiitoksia. Kiitoksia. Se oli varmaan sitten siinä. Parempi voitti. Se ikävästi näyttää. Vuoden lyhyin video. Nahapalo. Mutta oli oikeesti hyvä vastus. Hollannilla oli paikat. Oli paikkaan. Se oli paikka. Oli momentumi. Hyvä vastus. Oli helppo voittaa. Ja täydellinen vastus oikeesti. Ei mitään. Tulkaa katsoa meidän pelejä ja tyttöjen suorituksia tuolla voimistelu-areenalla. Ja kaikkea hyvää kaikille sinne. Kyllä. Bye bye. Moro. Bye bye. Hei.